Mutta tervetuloa kaikille tähän toukokuiseen webinaaritilaisuuteen Yhteinen turva. Ja tänään meillä on aiheena kyberturvallisuus ja tietoturva-asiat. Niistä meille tulee alustamaan ja kysymyksiin vastaamaan Kyberturvallisuuskeskuksesta tietoturva-asiantuntija Samuli Könönen. Ja häneltä saadaan kuulla, että mikä se kyberturvallisuuden tilanne on tällä hetkellä, ja varmaan saadaan myös ihan käytännön vinkkejä siitä, että miten voimme parantaa käyttäytymistämme tuolla verkossa. Ja ennen kuin päästetään sitten estradille Samuli, niin ihan muutama käytännön asia tämän webinaarin sujuvuudeksi. Niin varmistathan, että sinulla on mikrofoni kiinni ja myöskin kamera suljettuna tämän alustuksen aikana. Ja tässä voi pitkin matkaa niin kirjoittaa jo tuonne keskustelupalstalle, niin sanotusti chattiin, niin kysymyksiä alustajalle. Ja toki niitä voi sitten sen alustuksen jälkeenkin sinne kirjata. Ja pyrkikää niin kuin kiteyttämään se kysymys, niin sitten on helpompi saada siitä selvää ja päästään käsittelemään monia kysymyksiä. Ja tämähän nauhoitetaan ja on sitten myöhemmin nähtävissä tuolla liiton YouTube-kanavalla. Tämä nauhoitus päätetään alustuksen jälkeen, että sitten sitä kysymysosiota ei tallenneta. Mutta näillä saatesanoilla niin lähdetään illan teemaan. Samuli, ole hyvä. Hei, kiitos paljon. Laitetaan tuosta diajako päälle ja nyt pitäisi näkyä kanssa sinne linjoille täältä mun esitys. Eli hei, hyvää iltaa munkin puolesta kaikille. Tosi mahtavaa päästä puhumaan teille vähän kyberturvallisuudesta ja tietoturvataidoista. Mä oon jakanut tämän alustuksen tälleen 3 osaan. Eka mä vähän kerron meistä Kyberturvallisuuskeskuksesta, mitä me tehdään, minkälainen viranomainen me ollaan tässä kentällä ja sitten siitä juuri nyt tämän hetken kyberturvallisuuden tilannekuvasta, mitkä on tällä hetkellä niin kuin pinnalla olevia ilmiöitä ja ehkä oleellisimpia uhkia. Ja sitten lopuksi viimeistään, jos ei tuossa tilannekuvan yhteydessä ja tuu vähän näitä varautumistapoja, tätä, että kuinka me voimme rakentaa yhdessä turvallista digitaalista Suomea, niin viimeistään lopuksi sitten siihen vinkkejä. Ja sitten etukäteen oli saamisen kysymyksiä oli myös tästä viime vuonna voimaan tulesta kyberturvallisuuslaista, niin siitäkin mä tuossa puhun vähäsen. Oma tausta on tosiaan tuolla puolustusvoimissa, kävin sotatieteen kandidaatin tutkinnon maanpuolustuskorkeakoulusta ja muutaman vuoden tein upseerin hommia, kunnes sitten opiskelin tietoturva-alalle itseni ja sitten 3 vuotta tulee tässä elokuussa täyteen, ei vaan 4 vuotta täällä Kyberturvallisuuskeskuksessa. Nykyään vapaa-ajalla opiskelen filosofiaa. Ihan heti kärkeen, ennen kuin sanon muuta Kyberturvallisuuskeskuksesta, niin tässäpä tietysti mielessä kaikista tärkein anti, mitä tänään on saatavissa, eli keinoja, miten ihan jokainen meistä voi tehdä itsensä ja myös muiden suojaamiseksi, kun tänä päivänä kuitenkin internet on, vähän kuuluu kaikua joltain, ehkä jos mikit voi laittaa kiinni, kiitos. Mutta internet on tietysti mielessä vihamielinen ympäristö. Maailma on meidän näppäimillä, mutta me ollaan myös maailman näppäimillä. Eli periaatteessa mistä tahansa päin maailmaa kuka tahansa voi kohdistaa erilaisia verkkopetoksia meitäkin kohtaan. Se tarkoittaa, että jokaisen pitää siihen varautua ja olla valmiina tai varoa niitä vaaroja. Ja loppupeleissä sitten toimenpiteet ei ole ihan hirveän monimutkaisia, että tällaiset digitaaliset taidot tai tietoturvan tietoisuus, niin ne voi kuulostaa tosi niin kuin vaativilta jutuilta, mutta kuitenkin tällaisilla simppeleillä keinoilla saa niin kuin kaikista tärkeimmät toimet tehtyä. Ja sanoisin, että kaiken kaikkiaan ensimmäinen, älä kiirehdi, älä usko yllättävää yhteenotto ja niin sanottu terve skeptisyys on kaikista tärkein. Tosi moni tällainen kyberhyökkäys tai kyberrikollisuus perustuu oikeastaan niin kuin sosiaaliseen manipulaatioon eikä niinkään johonkin tekniseen hakkerointiin, missä jotain tietokonejärjestelmiä rikotaan tai väärinkäytetään, vaan eri keinoin saadaan ihminen toimimaan sellaisella tavalla, joka sitten mahdollistaa sen rikoksen.
No, teknisiä suojauskeinoja on myös. Käytä hyviä salalauseita. Käytetään sanaa salalause sen takia, että oikeastaan tämmöinen vaikka 3 tai 5 suomenkielisen sanan muodostama lause on paljon parempi salasana kuin lyhyempi pätkä erikoismerkkejä numeroita, mitä sattuu. Eli sen niin kuin salasanan tämmöinen ymmärrettävyys ihmiselle ei ole hirveän oleellinen tekijä sen salasanan laadussa, vaan sen salasanan pituus tai salalauseen pituus on tärkeämpää. Sitten salasana pitää tietenkin olla uniikki, eli joka palveluun eri salasana. Tämä käytännössä sen takia, että jos vaikka johonkin verkkokauppaan tai muuhun palveluun onnistuu rikollinen murtautumaan ja varastaa sieltä sen palvelun käyttäjien sähköpostiosoitteet ja salasanat, niin se on tosi helppoa sitten sille, kellä nämä tunnukset ja salasanat on hallussa, niin koittaa niitä sähköposti- ja salasanayhdistelmiä kaikkiin muihin mahdollisiin palveluihin. Ja jos sitten joku on käyttänyt sitä samaa salasanaa monissa tileissä, niin tällä niin kuin yhdellä tietovuodolla vaarantuu ne kaikki tilit. Ja sanoisin, että erityisesti se oman sähköpostitilin, jota käyttää tällaiseen tilien rekisteröintiin, viranomaispostien vastaanottamiseen muuhun vastaavaan, niin sen salasana on oikeastaan se kaikista tärkein, koska niin kuin olette ehkä huomannut, niin lähestulkoon kaikissa verkkopalveluissa on se unohditko salasanasi kohta, mistä avautuu tällainen prosessi, jonka kautta sillä oman sähköpostin kautta sen salasana saa vaihdettua. Eli käytännössä jos jollain ulkopuolisella on sähköpostiin pääsy, niin parin mutkan kautta sitä kautta saa kaikki muutkin tilinsä haltuun, jotka siihen sähköpostiin on linkitetty. Sitten salasanakaan ei aina riitä, vaan pitäisi ottaa käyttöön tämä monivaiheinen tunnistautuminen. Se suojaa tiliä silloinkin, jos salasana on päässyt ulkopuolisen haltuun, koska sitten kirjautuessa salasanan lisäksi niin täytyy vaikka mobiiliapplikaatiolla tehdä se kirjautumisen vahvistuminen. Kaikki laitteet tulisi pitää päivitettyinä. Mä myöhemmin puhun vähän tekoälystä ja ohjelmistohaavoittuvuuksista, mutta käytännössä siis meidän esimerkiksi puhelin on tuhansia ja tuhansia ja tuhansia rivejä ohjelmistokoodia ja aina välillä siellä on jotain virheitä. Tietynlaisia virheitä hyväksikäyttämällä ulkopuolinen voisi sitten ehkä murtautua siihen laitteeseen ja sen takia kun niitä virheitä löydetään, niin niitä korjataan ja ne päivitykset pitäisi sitten asentaa, että ne virheet korjaantuu. Ja kännykkä on siinä mielessä helppo esimerkki, että tyypillisesti tällä älypuhelin lähestulkoon joka päivä muistuttaa, että hei, nyt olisi taas jotain päivityksiä tarjolla vaikka johonkin applikaatioon tai siihen puhelimeen itseensä, mutta myös kotireitittimet, äly-TVt, muut IoT-laitteet, IoT-jääkaapit, mikä tahansa, joka on verkkoon kytketty, niin pitäisi pitää päivitettynä. Sitten jos jotain käy, niin viranomaiset auttaa sinua. Meidän poikkeamahallinnon tukipalvelu, eli johon kuka tahansa voi ilmoittaa ongelmistaan, niin me autetaan ja neuvotaan ja sitten poliisi Suomessa metsästää rikolliset. Ja ehkä hienoin pointti on mun mielestä myös tämä viimeinen, että suojaamalla itsesi suojat myös muita. Tosi monet näistä sosiaalisen manipulaation hyökkäyksistäkin perustuu siihen, että on saatu jonkun henkilön vaikka sosiaalisen median tili haltuun tai sähköpostitili haltuun, ja sitten sitä tiliä hyödyntämällä lähetetään kalasteluviestejä esimerkiksi sen kaverilistalla oleville henkilöille. Niin tällainenhän niin kuin tutusta osoitteesta tuleva viesti, todennäköisesti jostain tutusta aiheesta, mistä en yleensäkin viestitellään, niin on paljon uskottavampi kuin sillai yhtäkkiä ja pyytämättä yllättävästä osoitteesta saapuva kalasteluviesti. No, sitten itse aiheisiin. Kyberturvallisuuskeskus, me ollaan siis Liikenne- ja viestintävirasto Traficomissa oleva toimiala ja palvellaan koko yhteiskuntaa ihan yksittäisistä ihmisistä organisaatioihin, yrityksiin ja valtionhallinnossa korkeimpiin päättäjiin saakka. Meillä on verkkosivuilla paljon erilaista tietoa, ohjeita ja oppaita sekä sitten tätä tilannekuvatietoa, että mitä juuri nyt kyberavaruudessa tapahtuu. Tätä meillä on paljon tälleen julkisena ja sitten tietenkin meidän sidosryhmille ja esimerkiksi valtionhallintoon niin myös sitten tietoturvaluokiteltuna tuotetaan tätä tietoa. Meillä on paljon erilaisia palveluita. Mä en tässä yhteydessä niihin mene sen syvemmälle, mutta meidän verkkosivuilta löytyy niistä lisätietoja. Tästä tilannekuvasta, tämän kuvan kautta mä ehkä vähän pääsen sivuamaan myös sitä, että mitä me kaikki voimme tehdä tähän kyberturvallisuuden eteen. Niin tämä kyberturvallisuuden tilannekuva lähtee oikeastaan siitä, että kun täällä länsimaissa on tehty internetin ja tämän tietoliikenne hässäkän suhteen sellainen ratkaisu, että se perustuu niin kuin yksityiseen sektoriin. Organisaatiot, yritykset, heillä on heidän omat laitteet,
omat verkot, ja tämä globaali internet on sitten kokoelma tällaisia verkkojen verkkoja, jotka on kytketty kiinni toisiinsa. Toisin kuin vaikka Venäjällä tai Iranissa, Pohjois-Koreassa, niin Suomessa valtio ei kontrolloi sitä, että miten internet toimii ja mitä sisältöjä internetissä on saatavilla, miten yritykset järjestelmiään käyttää, miten ne on suojattu. Ja se tarkoittaa sitä, että myös se tieto siitä, että mitä kyberavaruudessa, mitä siellä järjestelmissä tapahtuu, minkälaista tavaraa siellä liikkuu, niin se on myös hajautunut tosi monille eri toimijoille. Ja meillä Kyberturvallisuuskeskuksessa meidän yksi päätehtäviä on kaiken sen tiedon kerääminen yhteen, tilannekuva, käsityksen muodostaminen ja sitten tietenkin sen jakelu meidän asiakkaille, joita jo mainitsinkin, erilaiset sidosryhmät, yritykset, organisaatiot, valtionhallinto ja sitten näissä meidän julkisissa tilannekuvatuotteissa niin ihan kaikki Suomessa. Tietoa me saadaan tosi monista eri lähteistä. Yksi merkittävin niistä on meille tulevat poikkeama-ilmoitukset. Ja näissä jopa yksittäinen kansalaisen lähettämä ilmoitus saamastaan huijausviestistä niin voi sitten tässä meidän analyysissä kokonaiskuvaa tarkastellessa, niin sitä kautta voi aueta jonkun isommankin kokonaisuuden oleellinen pointti. Ja varsinkin sitten, kun useammat näitä lähettää ilmoituksia, niin saadaan tosi ajankohtaista kuvaa, että hei, selvästi nyt tänä viikonloppuna on tällainen tietynlainen tietojen kalastelukampanja kohdistunut Suomen kansalaisiin tai muuta vastaavaa tietoa. Eli tästä niin kuin kannustuksena, jos on joku tietoturvaan liittyvä epäselvä tilanne, niin älä epäröi ottaa meihin yhteyttä. No sitten tämä NIS2-direktiivi ja siitä Suomessa viime vuonna voimaan tullut kyberturvallisuuslaki. Kyseessä on siis Euroopan unionin kakkosversio tämmöisestä NIS-direktiivistä, joka säätää entistä laajempia velvollisuuksia tietoturvan toteuttamiseen ja sitten varsinkin häiriöraportointiin. Kuten mä sanoin, ne poikkeama-ilmoitukset on meille yksi tärkeimpiä lähteitä sen tilannekuvan muodostamiseen ja niitä ilmoituksia meille tulee vuodessa noin 20 000. Ja tämä on sellainen asia, missä Suomi eroaa tosi paljon muista maista oikeastaan globaalisti. Eli siitä saakka, kun tämän tyylinen CERT-toiminta, mitä me KTK:ssa eli Kyberturvallisuuskeskuksessa tehdään, niin on aloitettu 2000-luvun alussa ja sieltä on tämän yli 20-vuotisen uran aikana niin rakennettu pitkäjänteisesti sellaista luottamusta ja ajatusta siitä, että kyberturvallisuus ei Suomessa ole vaikka yritysten kilpailuvaltti, vaan se on kaikkien yhteinen asia. Ja tämmöinen ajatteluhan sopii tosi hyvin laajemminkin tähän suomalaiseen kokonaisturvallisuuden, turvallisuus on kaikkien asia tyyliseen ajatteluun. Mutta se, mitä tämä NIS2-direktiivi siis tuo, niin entistä laajemmin eri toimialoilla yrityksillä on niin kuin lainsäätämä velvollisuus kertoa viranomaiselle, jos heillä on jokin tietoturvapoikkeama. Ja tässä nimenomaan näkyy se muutos, että meille Suomessa on jo ennen tämän direktiivin tai kyberturvallisuuslain voimaantuloa tullut se 20 000 ilmoitusta vuodessa. Ja sitten jos verrataan johonkin toiseen valtioon Euroopassa, vaikkapa Ranskaan, niin siellä lukemat on niin kuin sitä luokkaa, että 1-0 pois meidän luvuista, vaikka kyseessä on niin kuin huomattavasti isompi valtio. Ja tätä niin kuin monet kansainväliset kollegat ovat välillä ihmetellyt, että miksi ne Suomessa haluaa teille kertoa näitä tietoja, vaikka ei laki velvoita. Ja näkisin, että siinä on just ajatus tästä kokonaisturvallisuudesta ja se, että yrityksetkin saa meiltä ihan oikeasti apua, kun he ongelmistaan meille kertovat. Se sitten, että miten tämä kyberturvallisuuslain voimaantulo on näkynyt kyberturvallisuustasossa, niin ehkä ei sitten niin paljon tästä häiriöraportin näkökulmasta, mutta kyllä se on fakta, että tosi monissa yrityksissä on ihan uudella asenteella ruvettu suhtautumaan kyberturvallisuuteen ja tämän lain velvoitteiden kautta se on niin kuin eri lailla siellä korkeimmankin johdon agendalla, että kyberturvallisuus ei todellakaan tänä päivänä, kuten vielä ehkä 10-15 vuotta sitten oli vain sellainen kulu, vaan sen niin kuin kriittisyys liiketoiminnalle kyllä tunnistetaan varsin laajasti tänä päivänä. Ja esimerkiksi kiristyshaittaohjelmahyökkäysten suhteen, niin siinä vähän näkyy se, että vaikka Suomessa on paljon tekemistä tietoturvan eteen, niin sitten globaalissa vertailussa meillä on aika hyvällä tolalla tämä kyberturvallisuus, sillä nämä kiristyshaittaohjelmahyökkäjät on rikollisia, jotka on opportunistisesti rahan perässä, ja he hakevat sen rahan siis sieltä, mistä se on helpointa saada, siellä missä yritykset eivät ole niin hyvin suojanneet järjestelmiään. Ja Suomessa oikeastaan tuolta 2021 vuodesta saakka, niin meidän tietoon tulleet kiristyshaittaohjelmatapaukset on
aika massiivisestikin laskenut. Eli silloin 20-luvun alussa se oli noin 40 tapausta vuodessa, ja nyt tässä vaiheessa tänä vuonna meidän tietoon on tullut vain 4 tapausta. Ja kun samaan aikaan maailmalla tämmöisten hyökkäysten määrä kasvaa, rikollisten saama rahallinen hyöty kasvaa ja samaan aikaan Suomessa se vähenee, niin kyllä mä tästä varovaisesti tekisin sen johtopäätöksen, että oikeita asioita ovat suomalaiset yritykset tehneet. No, sitten tähän kyberturvallisuuden tilannekuvaan juuri nyt. Vielä tämmöisen mainoksena, että jos tämänkin webinaarin jälkeen haluat pysyä kartalla siitä, että mitä kyberturvallisuudessa tapahtuu, niin seuraa meidän erilaisia tilannekuvatuotteita. Tässä taitaa olla oikeastaan kaikki meidän julkisena tulemat tuotteet, eli joka perjantai julkaistaan viikkokatsaus. No nyt mä sanon joka perjantai, kesällä se on vähän tauolla, mutta tämmöinen viikkokatsaus, että mitkä on ollut sen viikon oleellisimpia ilmiöitä. Kybersää on meidän tosi suosittu kuukausittainen tuote, jossa katsotaan aina sitä hetki sitten päättynyttä kuukautta ja sen oleellisimpia kyberturvallisuuteen liittyviä ilmoituksia. Sitten me julkaistaan tarpeen mukaan varoituksia, tämmöisiä Tietoturva Nyt-artikkeleita tosi vaihtelevasti erilaisista ajankohtaisaiheista. Haavoittuvuuksista julkaistaan tiedotteita ja koosteita, ja toi uutiskooste on semmoinen ihan meidän asiantuntijoiden tekemä päivittäinen kooste kyberturvallisuuteen liittyvistä uutisista Suomesta ja maailmalta, ja sen meidän verkkosivujen kautta löytyvillä ohjeilla voi kuka tahansa tilata omaa sähköpostiinsa. Tästä tilanteesta, niin mä aloitan tällä kansalaisnäkökulmalla, koska se on niin kuin todella iso kasvava ilmiö, että verkkorikokset yleistyy jatkuvasti ja kun samaan aikaan se kyberrikollisuus ammattimaistuu, rikolliset tarjoaa toisilleen todella laadukkaita palveluita, joilla teknisesti täysin taitamatonkin ihminen pystyy toteuttamaan verkkorikoksia. Ja tämä on johtanut siihen, että kasvavissa määrin niin sanotun perinteisen rikollisuuden ääressä puuhaavat ihmiset pikkuhiljaa pivotoi kyberrikollisuuteen, nimittäin valitettavasti se kiinni jäämisen todennäköisyys verkkorikoksissa on huomattavasti pienempi kuin tällaisissa fyysisessä maailmassa tapahtuvissa rikoksissa. No, näitä rikoksia on tosi paljon monenlaisia. Tyypillisimpiä on erilaiset tietojen kalasteluviestit, jossa vaikkapa kadonneen postipaketin, veronpalautusten, verkkopankkiongelman, oikeastaan ihan minkä tahansa aiheen verukkeella yritetään saada käyttäjä klikkaamaan viestissä olevaa linkkiä ja luovuttamaan verkkopankkitunnuksensa sinne. Sitten on yleisiä sijoituspetokset, joita esimerkiksi somemainoksilla levitellään, sometilien kaappaukset, jossa on hyvin tyypillistä, että sitä yhtä sometiliä sitten käytetään seuraavien tilien kaappaamiseen. Erilaiset romanssipetokset, valeverkkokaupat ja sitten kaikenlaisia kiristyksiä perättömin väittein liikkuu paljon. Ja ilmiö tosiaan kasvaa. Finanssialan tilastoista nähdään se, että suomalaisilta verkkopetoksilla varastettujen rahan määrä vuosi vuodelta kasvaa. Hopeareunuksena myös pankkien onnistuminen näiden petosten torjunnassa niin kehittyy vuosi vuodelta, mutta silti nämä lukemat kyllä on aika päätä huimaavia, että kuinka paljon rahaa rikollisille verkkorikosten kautta suomalaisilta päätyy. Ja erityisen kurjan tästä tekee se, että sitten tyypillinen verkkorikostapaus, jossa vaikka rikollinen saa pääsyn uhrin verkkopankkiin, niin ei se sinne hirveästi mitään jätä, vaan ottaa kaiken, minkä irti saa. No, kansalaisnäkökulmasta, kun vähän laajennetaan, niin tässä on ote meidän uusimmasta kybersäästä, joka käsittelee siis huhtikuun tapauksia, niin kun katsomme noita symboleita, niin on siellä pikkasen auringon pilkahdusta, mutta pääosiltaan sateista, ja tällaista sateista kybersää nyt on ollut jo pidemmän aikaa, eli kyllä se vaan niin on, että verkossa ei hirveästi hyökkääjät lepäile. Mä ottaisin nostona tuolta tuon huijaukset ja kalastelut kentässä vasemmassa alalaidassa on mainittu tämä, että viranomaisviestintä siirrettiin huhtikuussa kokonaan Suomi.fi-palveluun, ja tämä me ollaan nähtykin, että huijarit on tätäkin tilannetta seurannut ja on nähty pieni piikki tällaisissa Suomi.fi-aiheisissa tietojen kalasteluviesteissä, koska varmastikin näitä oikeitakin viestejä ihmiset saa enemmän, niin ne rikollisten viestit sinne uppoaa helpommin sekaan. Ja ihan samalla tavalla me nähdään, että nämä rikolliset seuraa esimerkiksi veronpalautusten aikataulua Suomessa, nimittäin tällaisia veronpalautuksiin liittyviä tietojen kalasteluviestejä nähdään oikeastaan vain niinä aikoina, kun veronpalautukset on oikeastikin ajankohtaisia.
Rikolliset siis seuraa aikaansa tosi paljon ja toimii sen takia tai sen perusteella. Sitten meillä kybersäässä on tämmöinen aina yksi vähän niin kuin raekuuro, semmoinen kuukauden highlight-nosto, niin tässä on meillä ollut aiheena tekoäly. Tässä on paljon tekstiä, mä en ihan vielä mene siihen, koska tekoälyhän on tänä päivänä ihan kaikkien huulilla. Kaikki haluaa tietää, että mitä se tekoäly tekee, mihin kaikkeen sitä käytetään, pitääkö olla huolissaan ja niin edelleen. Ja tällaisten vaikkapa tekstiin tuottavien tekoälyjen osalta niin on aika helppo keksiä nopeastikin tosi monia käyttötarkoituksia rikollisille. Tietojen kalasteluviestien kirjoittaminen, eli tällaisten huijausviestien kirjoittaminen entistä niin kuin nopeammin ja skaalautuvammin. Kielimuurit on käytännössä kokonaan murtuneet. Vielä joskus 2010-luvulla ehkä saatettiin kuulla sitä, että Suomihan on niin pieni kielialue, että se niin kuin suojaa meitä, mutta se ei kyllä ole millään tavalla enää totta, vaan tekoälyn avulla kuka tahansa puhuu oikeastaan täydellistä suomen kieltä. Nyt sitten huhtikuussa, miten tekoäly on noussut kyberturvallisuuden suhteen ihan kaikkien huulille, on tämä Anthropicin julkaisema Mythos-malli. Ehkä on väärin sanoa julkaisema, koska hän rajoitti tosi merkittävästi sitä, että ketkä kaikki tähän malliin pääsee. Eli sitä ei julkaistu kaikkien saataville, vaan aika suppea valikoima erilaisia yhdysvaltalaisia yrityksiä oli Anthropicin mukana tässä projektissa, jossa pikkuhiljaa tämä heidän uusi malli on saatu käyttöön. Ja se, mitä tästä uudesta mallista on nyt kerrottu, että mitä se muuttaa, on se, että se on todella kyvykäs löytämään erilaisista ohjelmistoista näitä haavoittuvuuksia, jotka voi mahdollistaa sitten sitä ohjelmistoa käyttäviin laitteisiin murtautumisen. Ja tämä tietenkin huolestuttaa kaikkia. Me tiedetään, että maailma on täynnä sitä ohjelmistokoodia, että mä sanoin, että yhdessä puhelimessa on tuhansia ja tuhansia rivejä koodia, niin sitten kaikissa muissa laitteissa on ihan ne vastaavat rivit. Ja se on oikeastaan tiedetty pitkään, että nämä suunnattomat röykkiöt ohjelmistokoodia sisältää paljon näitä haavoittuvuuksia, niitä vain ei ole löydetty. Tähän mennessä meillä ei ole ollut sellaista skaalautuvaa ratkaisua, väsymätöntä ihmisen kyvyillä ajattelevaa toimijaa, joka voisi käydä sen kaiken koodin läpi ja etsiä sieltä niitä haavoittuvuuksia, mutta tekoäly ehkä tuo tähän ratkaisun. Uhkaavan tästä tilanteesta tekee sen, että tuossa vasemmalla näkyy siis graafi siitä, että kuinka paljon näitä ohjelmistohaavoittuvuuksia on löydetty ihan niin kuin kaikista eri ohjelmistoista. Ja tuolla jo kun katsoo, niin tuolta vuodesta 2023 vuoteen 2024 niin on tuolla vuoden kumulatiivisessa lopputuloksessa tapahtunut tuommoinen 10 000 nousu, ja siitä eteenpäin sitten 25 ja nyt 26kin, niin vaikuttaa siltä, että määrä tulee vaan entistä enemmän kasvamaan. Ja tietysti mielessähän tämä on hyvä juttu. Se, että ne haavoittuvuudet löydetään, mahdollistaa sen, että ne korjataan, joka estää sen, että kukaan niitä hyväksi käyttäisi. Mutta uhkaavan tässä tekee sitten tuo oikealla puolella oleva kaavio, joka kuvaa sitä, että kuinka pitkä aika menee siitä, että tuottaja, jonkun tuotteen valmistaja julkaisee, että hei, nyt tässä meidän palvelussa on tämmöinen haavoittuvuus ja tässä on siihen päivitys, että hyvät käyttäjät, ladatkaa tämä päivitys ja asentakaa se laitteellenne. Niin aikaikkuna tästä julkaisusta siihen, että joku hyökkääjä onnistuu hyväksikäyttämään sitä haavoittuvuutta, niin se on tässä jo monta vuotta pienentynyt ja tänä päivänä puhutaan oikeastaan päivistä, ellei jopa vaan tunneista. Ja tämä asettaa ison haasteen organisaatioille siinä, että täytyy olla valmius päivittämään käytössä olevat palvelut ja järjestelmät hyvinkin nopealla aikataululla. Periaatteessahan tämmöinen valmistajan ilmoitus, että laitteessa on haavoittuvuus päivitä heti, voi tulla minä hetkenä hyvänsä. Tämä kattaa yöt, viikonloput ja loma-ajat, ja kaikkeen tähän pitäisi olla valmiina. No, tässä kuitenkin on sitten se hopeareunus, että vaikka näitä haavoittuvuuksia löydetään kymmeniä tuhansia vuodessa, niin lopulta se on sitten ihan pieni jäävuoren huippu näistä kaikista haavoittuvuuksista, jotka koskaan päätyy hyökkäjien hyväksikäyttämäksi. Eli noin 99% kaikista löydetyistä haavoittuvuuksista on sellaisia, että kukaan ei koskaan niitä pääse hyväksikäyttämään, vaan ne löydetään ja ne korjataan ja reijät paikataan. Ja tässä mielessä tekoäly voikin olla ehkä se pelastaja, sillä tyypillisesti tällainen virhe
virhe löydetään, niin sen korjauksen tekeminen on helpompaa kuin sitten sen hyväksikäytön tekeminen. Ja vaikka tällaiselle Anthropicin Mythokselle tai jollekin muulle huipputason tekoälymallille, niin voi sanoa, että etsi haavoittuvuuksia ja kehitä tapa hyväksikäyttää niitä tietomurtoa varten, niin ihan samaan tapaan sille voi ohjeistaa, että etsi haavoittuvuuksia ja korjaa ne. Ja ehkä sitten tulevaisuudessa mietitäänkin niin, että tekoäly oli se, joka niin kuin toi meille turvalliset ohjelmistot. Mutta aika näyttää. Sitten tämmöinen ajankohtainen nosto meidän hyvisten puolelta. Eli ei pelkkiä uhkia, vaan tilannekuvaan liittyy myös se, että mitä onnistumisia tehdään. Tuossa maaliskuun aikana FBI johti tämmöisen aika laajan monikansallisen operaation, missä me suojelupoliisin kanssa oltiin myös mukana. Tässä kohteena oli siis Venäjän tiedustelupalvelu GRU:hun liitetyn uhkatoimija APT28 nimetyn hakkeriryhmän tällainen vakoiluverkosto, jonka oli rakentanut murtautumalla ihan tavallisten ihmisten kotireitittimeen, ottamalla sen laitteen haltuun ja sitten sitä kautta toteuttamalla kybervakoiluoperaatioitaan. Ja tässä näitä reitittimiä käytettiin siis tämän vakoilun jälkien peittämiseen sekä sitten tällaiseen DNS-tietojen manipulointiin, joka käytännössä tarkoitti sitä, että nämä vakoilijat pystyivät kaappaamaan sen laitteen läpikulkevaa tietoliikennettä ja ohjaamaan laitteen kautta verkkoon liittyviä käyttäjiä omille hallussa olevien sivuilleen, vaikka käyttäjä olisi luullut menevänsä vaikkapa traficom.fi-sivulle. Näitä laitteita oli sitten onnistuttu tunnistamaan, ja me oltiin tässä mukana siten, että kartoitettiin niitä suomalaisia omistajia ja oltiin heihin yhteydessä, autettiin puhdistamaan laitteet ja varsin monessa tapauksessa sitten suomalaiset käyttäjät olivat suoraan sitä mieltä, että aika laittaa laite roskakoriin ja ostaa uusia. Ja tällä pystyttiin siis häiritsemään tätä Venäjän kybervakoilua. Ja käytän ja painotan tätä sanaa häirintä sen takia, että edelleen ne kybervakoilua tekevät ihmiset siellä Venäjällä ovat ja edelleen he operaatioitaan tekevät, eli vaikka tätä heidän käyttämää infrastruktuuria pystyttiin poistamaan, niin edelleen se tiedusteluelimen tarve tiedustelutiedolle on ja kybervakoilu varmastikin tulee jatkumaan. Lisätietoja tästä operaatiosta ja näistä laitteista, mitä siinä oli käytössä, niin löytyy tuolta meidän viikkokatsauksesta viikolta 15 tältä vuodelta. No, tässä äskeisessä operaatiossa oli siis kyseessä sellaiset reitittimet, joissa oli löytynyt tämmöinen ohjelmistohaavoittuvuus, jota hyväksikäyttämällä sitten vakooja oli päässyt sinne murtautumaan ja kaappaamaan sen laitteen haltuunsa. Mutta tänä päivänä ikävä kyllä, tuntuu, että mä toistelen tätä ikävä kyllä, mutta näin se on, että tänä päivänä semmoinen haittaohjelma voi olla laitteessa jo ennen kuin edes avaa sitä laitetta laatikostaan. Tämä Adbox 2.0 haittaohjelma on ilmiönä sellainen, joka tyypillisimmin kohdistuu Android-laitteisiin ja varsinkin tällaisiin ultrahalpoihin off-brand-laitteisiin, joita 0 tai parin euron hintaan verkossa kaupitellaan. Ja käytännössä se toimii siten, että jossain vaiheessa sen laitteen valmistamista, ehkä tehtaalla, ehkä jossain vaiheessa, kun sitä on kuljetettu pisteestä toiseen, niin sinne sen laitteen ohjelmistoon on asennettu sellainen takaportti, joka heti laitteen käynnistyttyä ottaa verkkoyhteyden ennalta määrättyyn osoitteeseen ja lataa sieltä tälle laitteelle semmoisen haittaohjelman, joka sitten liittää sen bottiverkkoon, jota voidaan käyttää tähän vakoiluun, palvelunestohyökkäykseen tai tietojen varastamiseen. Ja tässä se taas, että mitä jokainen voi tehdä, niin on se, että pitää laitteistaan huolta, ja se huolenpito oikeastaan alkaa jo ennen kuin ostaa edes sitä laitetta, eli kun miettii, että minkä laitteen ostaisi, niin kuten monessa muussakin asiassa, niin se halpa ei tässä ole välttämättä hyvä, eikä varsinkaan turvallinen. Ja erityisesti tällaisia tuntemattomien valmistajien niin halpoja, että epäilyttää laitteita, niin en suosittele kyllä hankkimaan missään nimessä. Kokonaisuutena siis vakavia ja kriittisiä poikkeamia on tänä päivänä selvittää aiempaa enemmän ja uhkia tulee monilla eri tavoilla. Tekoäly ja automatisaatio nopeuttaa tätä haavoittuvuuden hyväksikäyttöä, tietomurtojen määrä
osaltaan nousee, ja tähän vaikuttaa paljon toi Venäjän toiminta ja se, että vuoden 2022 jälkeen nimenomaan ne tiedustelijat ovat entistä enemmän joutuneet ohjaamaan toimintaansa kyberympäristöön, koska täällä oikeassa ympäristössä vaikkapa henkilötiedustelijoita ei kukaan halua lounaalla tavata. Sitten oikeassa laidassa on luetellut nämä valtiollinen kybertoimija. Sitten meillä on hacktivismi, joka näkyy paljon esimerkiksi palvelustohyökkäyksissä, joita suomalaisiin kohteisiin aika ajoin tehdään ja niistä sitten mediassakin usein kerrotaan. Niin näissä tapauksissa usein se hyökkäjä haluaa vaan sitä näkyvyyttä ja tällaista yhteiskunnallisen luottamuksen nakertamista niillä hyökkäyksillään, eikä ehkä niinkään oikeita sen hyökkäyksen lamattomia vaikutuksia, vaan se on enemmän tällaista informaatiovaikutusta. Ja sitten meillä on rahan perässä olevat kyberrikolliset. Ja haastavaa tästä tekee sen, että oikeastaan kaikki nuo toimijat sekoittuu keskenään. Rikollinen voi myydä jonkun hyväksikäyttömenetelmän tai haittaohjelman vakoojalle, tai sitten vakooja voi käyttää jonkun aktivistijoukkueen sitä bottiverkkoa siihen, että peittää jälkiään. Ja esimerkiksi Venäjän osalta niin on nähtävissä se, että jossain määrin venäläinen kyberrikollisuus saa rehottaa niin pitkään, kun kohteet eivät ole venäläisiä. Varautumisesta vielä loppuun muutama pointti. Tärkeimmät 2 keinoa organisaatioille on haavoittuvuuksilla suojaaminen päivityksillä ja sitten siltä tietojen kalastelulta suojautuminen monivaiheisella tunnistautumisella. Ja tässä mun pointti on se, että esimerkiksi tietojen kalastelulta tietenkin voi ajatella, että suojaudutaan siten, että kukaan ei vaan usko niitä viestejä, mutta sen on kyllä historia osoittanut, että tällaiseen ratkaisuun me ei tulla pääsemään, vaan hyvinkin asiaan vihkiytyneet ammattilaiset ovat alttiita tietojen kalastelun lankeamiseen. Muistutuksena, mitä jokainen voi tehdä. Kuitenkin kyllä voi vaikuttaa siihen, että lankeako vai eikö. Voi ottaa taukoja arjen prosesseissa, kun saa yhtäkkiä viestin, ehkä lukeekin sen vasta kahvitauolla, kun on ajatukset rauhoittunut, eikä kiireessä jonkun muun jutun kesken. Salasanan, salalauseen voi jokainen palvelun asettaa laadukkaaksi, ja hyvä puoli on, että tuo monivaiheinen tunnistautuminen on tänä päivänä tarjolla melkeinpä kaikkiin palveluun, ainakin suosituimmat somepalvelut, Facebook, Instagram, niin edelleen, niin niihin tämän monivaiheen tunnistaminen voi ottaa käyttöön. Laitteet täytyy pitää päivitettynä ja viranomaiset auttaa sinua, ja vaikka tuntuisi, että on tosi paljon asiaa, niin mun mielestä se on hyvä ajatus, että suojaamalla itsensä niin varmistaa sen, että minun mainetta, minun laitteita, minun tilejä ei käytetä siihen, että jonkun muun kimppuun hyökätään. Tämä pikanostona, että vaikka miettisit, että hei, mä oon vaan mun sometilit, mun pikaviestitilit, ketä ne kiinnostaa, niin kyllä ne kiinnostaa. Ne kiinnostaa rikollisia ja ne kiinnostaa myös vakoilijoita. Ja me ihan tuossa kuun alussa julkaistiin tällainen ohje, että miten näitä suosituimpien palvelujen Signal, WhatsApp ja Telegram, miten niiden tilejä voi suojata, niin kannattaa se käydä tarkistamassa. Kodin verkkolaitteen suojaamista mä mainitsinkin liittyen niihin Venäjän vakoiluoperaatioihin. Tästä löytyy myös meiltä tarkemmat ohjeet verkkosivuilta, mutta oleellisimmat 4 pointtia. Älä kytke älytelkkaria suoraan seinässä olevaan verkkopistokkeeseen, vaan laita siihen väliin reititin, koska siinä reitittimessä on palomuuri ja muita turvallisuusasetuksia, jotka suojaa sitten kaikkia niitä kodin laitteita. Mutta reititinkin pitää käyttää oikein. Vaihda oletussalasanat, poista etähallinnan mahdollisuus, ja tämäkin laite pitää päivittää säännöllisesti, ja jos mahdollista, niin kannattaa ottaa käyttöön automaattiset päivitykset. Jos edes epäilet tietoturvaloukkausta, niin meihin voi olla yhteydessä verkkosivujen kautta, sähköpostilla, ja sitten meidän tästä CERT-toiminnosta, eli tuki tietoturvapoikkeamissa sekä muista palveluista löytyy verkkosivuilta lisätietoja. Mä lopetan muutamaan tällaiseen kysymykseen ihan liittyen turvallisuuteen ja kaiken kaikkiaan tähän netin käyttöön, kyberavaruuteen, siellä pyörimiseen, mitä kannattaa miettiä. Kuka on ratissa? Kuka päättää milloin, mihin ja miten mä käytän mun puhelintani? Onko se puhelimen bling, joka sanoo, että nyt puhelin käteen ja käyttämään, vai päätänkö mä itse, että nyt on sopiva hetki, että mä haluan käyttää mun puhelinta ja mä itse päätän, että tähän asiaan mä haluan käyttää sitä.
No kuka päättää, että mitä informaatiota mä kulutan? Onko se niin, että mä avaan soven ja sanon algoritmille, että tarjoile mulle sitä, miltä tuntuu ja meikäläinen kuluttaa, vai mietinkö mä itse, että hei, mitä tietoa mä haluan saada, mitä medioita mä seuraan, millaisia juttuja mä luen. Ja sitten, kun siellä verkossa kaikenlaista informaatiota kohtaa, niin on hyvä ajatella, että kukakohan hyötyisi siitä, jos mä uskon tämän tiedon ja jos mä levitän tätä tietoa. Kiitos.